Hei, mun nimi on Jonna ja mä haluan puhua tänään teidän kanssa aiheesta, joka liittyy sähköautoihin. Että onko se oikeasti kannattava valinta ja mennäänkö siinä enemmän tunteella vai järjellä? Jos ajat vähän, haluat säästää rahaa, tykkäät tankata nopeasti tai etsit autoa, joka toimii talvellakin, silloin sähköauto ei välttämättä ole se paras vaihtoehto. Isoin riski liittyy sähköauton akkuun. Sen teho heikkenee nopeasti ja uuden akun asennus voi maksaa jopa 10 000–20 000 euroa. Sähköauton arvo myös laskee nopeasti. Monet mallit ovat menettäneet arvostaan yli puolet jo 3 vuodessa. Plus ota huomioon, teknologia kehittyy nopeasti, joten vanhat mallit jää nopeasti myös jalkoihin. Lisäksi sähköauto on kuin tietokone pyörillä. Jos valmistaja päättää lopettaa ohjelmistojen päivityksen, niin silloin ne nopeasti mallit vanhenee ja se arvo alenee. Jos sulla ei ole lämmintä tallia, missä sä voit säilyttää sähköautoa, niin silloin sähköautojen akkuteho heikkenee ja niiden toimintamatka vähenee yli puolella, joten silloin ajokokemuskin huononee. Lyhyesti, sähköauto voi olla hyvä valinta jollekin, mutta ei kaikille.